Ranilainen vierasottelu SP Prota vastaan päättynyt 4-0 tappioon. Millaisia mietteitä valmentajalle jäi tästä ottelusta? No, paljon kysymysmerkkejä siinä mielessä, että ehkä ei oltu arkipelissä niin valmiina kuin kaveri. Että kaveri näytti se, että haluaa tehdä töitä ja meillä vähän niin kuin jäi piippua, että se ei nyt vaan lähtenyt se peli. Viimeisessä erässä oli oikeanlainen ilme. Saatiin maille paikkoja ja sitten passiivista karvausta vastaan niin alettiin niin puukkoa sitä, kun lähdettiin liikkeelle ja laitettiin palaa. Kaksi erää pelattiin kaverin pussiin. Mitä sitten kehityksen kohteita kohti seuraavaa matsia? Mitä ruvetaan treeneissä käymään läpi? No kyllä se on tavallaan se taisteluintensiteetti pitää olla. Se on niin kuin meidän peli-ilmentymä. Et jos sitä ei ole, niin sitten meillä on todella vaikeaa. Sieltä pitää niin kuin 1-1 pelaaminen olla mintissään. Kiitos paljon haastattelusta. Kiitos.